Moi. Terve koko Väiski. Tänään Väiski TV tekemässä on 4C. Tänään meillä on perinteisesti sää Einstein jotain pientä puhua kaikenikäisille oppilaille. Katsotaanpa viikon Einstein. Itärinne on palannut viikon Einsteiniksi. Itärinne Einsteinista terve. Viemäriputken pituus on 96 metriä. Poliisia paetessa rikollinen ryömi tätä putkea pitkin 27 metriä. Kuinka monta metriä jää putken toisen päähän, missä häntä odottaa toinen poliisi? Siinäpä sulle mietittävää. Käydäänpä katsomassa, mitkä ovat oppilaiden lempisketsihahmot putouksesta. Käydään vaan, siitä tulee varmasti mielenkiintoista. Mikä on sun lempihahmo putouksesta? Sampalina. Karin Zetuskovits. Miksi? En mä tiedä. Sillä on hauskat jutut. Mikä on sun lempihahmo putouksesta? Sampalinna. Sampalinna. Miksi? Se on paras. Se on paras. Mikä on putouksen paras ketsihahmo? Sampalinna. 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 Kuka on paras ketsihahmo putouksesta? Sampalinna. Sampalinna. Aijaa, miksi? No se on hassu. No se on hassu. Moi. Mikä on sun lempihahmo putouksesta? En mä kato putousta. Entä sun? Ei me kateta. Etteikö se kumpikaan kato? Okei. Olipa keskiviikkona kova myräkkä, Linne. Kyllä vain. Mennäänpä katsomaan, mitä Viivi ja Enna lupaavat viikonlopuksi. Terve! Tässä viikon säätytöt Viivi ja Enna. Melko pitkään on jo suojasää jatkunut. Kyllä, mutta viikonloppuna menee pakkasen puolelle. Saas nähdä, miten tulevan viikonlopun hiihtokilpailut ja talviurheilupäivä onnistuvat. Kisoja odotellessa, hyvää viikonloppua! 4C on keksinyt oman jutun. Saat etsiä vihjeitä ja saatat saada jopa palkinnon. Aarejahti. Kaikki saavat osallistua. Aarejahdin ideana on löytää 2 lappua koulualueelta. Jos löydät voittorasian, sinun pitää vielä löytää ensimmäinen rasia. Laput ovat rasioissa. Tässä on ensimmäinen vihje. Pienessä puskassa keskuspihalla on aarteille vihje ensimmäinen. Sinä voit löytää ensimmäisen vihjeen ohjeiden mukaisesti. Kun olet löytänyt kummatkin rasiat, tuonne 4C-luokkaan numeron 113. Ilmoitamme kulutuksella, kun voittaja löytyy, että etsiä ne rasioita turhaan. Voittajalle luvassa mainio palkinto. Saat etsiä vihjeitä ja saatat jopa... Jos löydät voittorasian, sinun pitää vielä löytää ensimmäinen rasia. Paras ketsihahmo. Sampalinna. Okay. Mikä on No ohi, että... Kysy vaan silleen näin, niin...